Keho on urheilijan tärkein työkalu. Jos siitä ei pidä huolta, takaa tulee joku ohi ja ottaa mun paikan. Mun pitää jaksaa treenata ja pysyä skarppina. Mulla on kipu pelissä. Mä haluan, että mulla on elinvoimaa. Sillä on väliä, mitä ravintoa mä annan elimistölle. Toimii eri tavalla, eri aineilla. Jos mä teen näin paljon töitä mun unelmien eteen, niin en kyllä anna sen valua hukkaan siksi, että mä söisin jotenkin väärin. Se viimeinen boosti on tärkeä varsinkin silloin, kun otetaan ihan kaikki irti. Mulle se voi ratkaista sen viimeisen sentin, kumpi saa pallon. Jollekin toiselle se voi ratkaista sen, että jaksaako nousta edes aamulla ylös. Kaikilla on se joku raja, joka pitäisi pystyä vaan ylittämään. Mulle elinvoima tarkoittaa sitä, että mulla on rajat kauempana. Mun rajat tulee harvemmin vastaan. Mä jaksan ja pystyn. Mulla on kehossa jatkuva kevät. Mun keho ja mieli toimii. Tämä on se, joka menee ohi. Oikein lämpimästi tervetuloa tähän meidän tiistai-illan Soluni hyvinvointi Zoomiin. Mun nimi on Niina Nylund, olen kulkenut tämän yhtiön matkassa jo tässä 16,5 vuotta aika tarkalleen. Ja joulukuussa tuli 16 vuotta, kun mulla on ollut käytössä kaikki nämä tuotteet, jotka kohta tuossa teille näytän. Ja voin tänä päivänä paremmin plus 60-vuotiaana, kun mä silloin alta 50-vuotiaana, kun törmäsin tähän yhtiöön, niin voin. Ja se on ihan labratestein todistettu, eli musta on aivan ihana kertoa näistä tuotteista. Ja tuo äskeinen filmi varmaan avasi hyvin sen, että mitä se elinvoima ihan oikeasti on. Me kuullaan tänään lyhyesti tiivistelmänä vähän tästä yhtiön, mitä näitä on nämä meidän tuotteet. Ja sitten kuullaan aivan upeita käyttäjäkokemuksia. Eli tosi hienoa, että olette tullut mukaan. Mä just katsoin, että nyt meitä on jo 225 linjoilla, että ollaan oikein räjäytetty Zoomi. Mutta lähdetään menemään eteenpäin. Eli nyt hyppäs liikaa. Eli yhtiöhän on jo 97 perustettu, eli ensi vuonna vietetään 30-vuotisjuhlavuotta. Ja voi sanoa, että vakavarainen yritys, hoitanut hyvin kaikki talousasiat, on hyviä yhteistyökumppaneita, josta hyvänä esimerkkinä on Koripalloliitto. Ja jos elinvoimasta puhutaan, meiltä aina silloin tällöin kysytään, että voiko näihin tuotteisiin luottaa ja toimiiko nämä. Niin mä aina sanon, että jos ton luokan ammattilaiset hyötyy tuotteista omassa ammatissaan, niin ihan kuka tahansa muukin hyötyy. Eli ihan huoletta voi käyttää. Mä läksin 2009 mukaan, niin me toimittiin Suomessa ja nyt tällä hetkellä 17 Euroopan maata on auki. Eli ollaan jo lähdetty rajojen ulkopuolelle täältä meidän maasta. Meillä on ollut aina hienot arvot, mutta nyt ne on ehkä vielä paremmin tavallaan terävöitetty tässä viime vuoden puolella. Eli elinvoimaisuus, korkeatasoisuus ja ainutlaatuisuus näkyy kaikissa näissä meidän tuotteissa. Puhtaimmat, elinvoimaisimmat raaka-aineet luonnosta, kaikki täysin luontaisia. Ne tukee niitä meidän soluja ja niiden hyvinvointia. Huipputeknologia, valmistusmenetelmät, tieteelliset tutkimukset takaa sen, että se tuote oikeasti on vielä elinvoimainen siellä purkissa tai pussissa, kun otetaan käyttöön. Ja tämä ainutlaatuisuus. Kaikki tietää, että Suomessa on ihan ainutlaatuinen luonto. Meillä on puhdas luonto, tämä korkea teknologia, tieteen näyttö, niin mitään vastaavaa ei ole. Eli ollaan todella ylpeänä rintarottingilla näiden suomalaisten tuotteiden takana. Solusta on kyse, ihan niin kuin yhtiön nimikin sanoo. Kun solut voi hyvin, niin mekin voidaan hyvin. 6 kuukautta on lyhyt aika meille, mutta se on solulle uusi elämä. Solut uusiutuu koko ajan. Mutta aika moni miettii, että mä nyt viikon voin kokeilla tai kuukauden jotain tuotetta. Viikossa vasta ehtii meidän ihon pintasolukko, pintanaarmu parantua. Koko iho vaatii noin kuukauden. Ja esimerkiksi meidän punasolut vähän reilu 3 kuukautta kestää, että ne on uusiutunut. Eli me tarvitaan vähän aikaa, mutta jos solut ei tällä hetkellä voi hirveän hyvin, niin ei mitään hätää. Kun me aletaan niitä hoitamaan, niin ne kyllä parantuu ja sitä kautta se näkyy meidän omassa hyvinvoinnissa. Tämä solujen hyvinvointi koskettaa ihan kaikkia maailman ihmisiä. Lancet on arvostettu lääketieteen julkaisu, jossa arvioitiin muutama vuosi sitten artikkelissa, että 95% maailman väestöstä on joku terveyshaaste. Ei ehkä sairautta, mutta kuitenkin semmoinen, mikä haittaa sitä omaa arkea.
Onko se energian puutetta, onko se jotain kolotuksia, onko se jotain vastaavaa. Ja valitettavasti länsimaissa ne on näitä elämäntapasairauksia, eli elintavoilla aiheutetaan hyvin pitkälle itse niitä. Ja tutkijat on vahvasti sitä mieltä, että kyse on silloin elämäntapasairauksissa solujen aineenvaihdunnan heikkenemisestä ja häiriöstä. Jos me löydettäisiin siihen joku ratkaisu, että miten me pystytään parantamaan sitä aineenvaihduntaa, tukemaan sitä solua, niin mehän oltaisiin ihan älyttömän upeassa tilanteessa. Ja me ollaan. Meillä on solun elinvoimakonsepti. Tässä on 4 osaa, 4 palaa, jolla me tuetaan niitä soluja. Meidän perustuotteella ne elinvoimaiset ravintoaineet, rakennusaineet saadaan niille uusiutuville soluille. Energiaa saadaan maailman laadukkainta energiaa terveellisestä flow-perheestä. Meillä on juuri lanseerattu tammikuussa tämä meidän upea Nova-ihonhoitosarja, eli päästään vaikuttamaan ihon kantasoluihin sieltä pinnan kautta. Ja meillä on tulossa vielä patentoitu sekin ihan niin kuin Nova, maailman ensimmäinen terveysteknologia, joka vaikuttaa solujen aineenvaihdunnan ylläpitämiseen. Ja juuri tutkijoiden mukaan se oli se juttu, mikä siellä solussa on se ongelma, että se häiriintyy tai heikkenee se aineenvaihdunta. Eli pystytään mittaamaan tämmöisellä pienellä laitteella, Xelolla, sitten näitä meidän solujen aktiviteettia. Aivan mieletön kokonaisuus. Ja yhtiö on lähtenyt tekemään todella ja on tehnyt vuosia paljon töitä sen eteen, että me voitaisiin tarjota ratkaisu siihen solujen hyvinvointiin. Kaikille niille, jotka haluaa sitä. Tässä näkyy kaikki nämä meidän sisäisesti käytettävät tuotteet, eli meidän perustuotteet, noissa purkeissa tuo pullo ja sitten tämä meidän terveellinen energiajuomaperhe, flow-perhe, 3 eri makua. Nämä sisältää tuhansia terveyttä edistäviä bioaktiivisia yhdisteitä. Ja kun se valmistusmenetelmä on kylmämenetelmä, niin ne on kaikki tallessa tuolla valmissa tuotteessa. Ei mitään synteettisiä vitamiineja. Miksi mä korostan tätä? Se johtuu siitä, että tutkitusti 90% lisäravinteista on synteettisiä tai osittain synteettisiä. Ja ne ei välttämättä toimi sille, kun me luullaan. Me kuvitellaan, että me saadaan niitä vitamiineja ja hivenaineita, mutta ne ei imeydykään siellä meidän elimistössä. Ei kukaan syötä lapsille synteettistä jäätelöä tai leipää, mutta sitten kun meistä kasvaa aikuisia, niin sitten me ostetaan itse kaupasta synteettisiä lisäravinteita. Mutta aika vaikea on kuluttajan löytää kaupassa niin, että siellä etiketissä sanottaisiin, että hei, tämä on luontainen, tämä on synteettinen. Että ainoa pitää ottaa kauppiasta hihasta kiinni ja käydä kysymässä. Meidän tehtävä on kertoa, että mitä nämä tuotteet oikeasti sisältää ja miten ne toimii. En käy kaikkia tuotteet nyt läpi. Se, joka teidät on kutsunut tänne meidän tilaisuuteen, niin antaa teille lisätietoja sitten näistä tuotteista. Mutta mä nostan täältä 3 näistä perustuotteista. Me on nimetty tämä tehotrioksi, koska mä en tiedä tällä omalla kokemuksella ketään, joka ei saa hyviä positiivisia vaikutuksia tästä triosta, jos ottaa säännöllisesti päivittäin ja oikealla annoksilla. Nämä annostellaan nämä perustuotteet noiden painokilojen mukaan, eli nämä käy vauvasta vaariin. Ihan sen mukaan, mitä pieni lapsi ottaa pienempää annosta kuin iso mies tai nainen. Ja meillä on tässä nyt rasvahappo, laajakirjoinen, moni syö ihan liian vähän hyvää rasvaa. Tärkeä rakennusaine meidän soluille. Niin tällä on helppo täydentää. Kalaöljyllä on kaverina marjojen siemenöljy siellä. Meillä on siihen aineenvaihduntaa tukea tämmöisen boosterin kautta. Se laittaa vähän sinne meidän entsyymeihin vauhtiin, jolloin ne ravinteet imeytyy paremmin ja lähtee niin kuin kroppa heräämään. Saadaan sinne vähän vauhtia. Ja sitten jos mietitään ehkä parhaiten tässä keskellä, tämä Extreme kertoo sen, että mistä on kyse. Eli useimmat ihmiset ei syö riittävästi kasviksia marjoja päivittäin. Ne on niitä elinvoimaisia ravintoaineita, mitä solut tarvii joka päivä. Kun ne ei pidä lomaa eikä ne pidä vapaapäiviä, niin se on ihan 24/7 joka päivä, kun niitä tarvitaan, niitä ravintoaineita. Meillä on noussut suositukset valtavasti. Nyt pitäisi syödä jo 800 grammaa joka päivä. Yksi puriste Extremea vastaa 100 grammaa ravintoarvoltaan näitä. Eli jos mä jaksan syödä sen 500 grammaa terveellistä ruokaa, kasviksia, hedelmiä, marjoja, 3 Extremellä mä pystyn täydentämään sen siihen minimiin 800. Aika helppo keino. Luontainen monivitamiini, mikä sisältää ihan valtavan määrän luontaisessa muodossa. Ja niin kuin tässäkin näette, niin jokaisessa meidän perustuotteessa tai jokaisessa tuotteessa on jotain marjaa. Meidän arktista upeata marjaa. Sitten jos mietitään sitä, että mikä on, tämä tuli vasta 21 tammikuussa, lanseeraus on puolukkaflow, eli
Tämä on sellainen tuote, mille on ihan selkeästi kysyntää. Jos mietitte itse, onko siinä lähipiirissä tai kavereissa joku, joka on valittanut, että on niin väsynyt, että ei jaksa töiden jälkeen muuta kuin oikasta sohvalle, tai ei vaan kerta kaikkiaan virta meinaa riittää siihen työpäivään iltapäivisin. Ja sitten me helposti siinä energiavajeessa turvaudutaan, kuka sitten kaupan kassalla jonossa suklaapatukkaa tai johonkin energiapatukkaa, energiajuomia, jotka ei ole niin kauhean terveellisiä, niitä mitä on noin hyllymetreittäin kaupassa. Meillä on nyt tarjota tähän energiapuolelle kertakaikkisen terveellinen, luontainen vaihtoehto. Eli kolmivaikutteinen flow, me saadaan siitä heti luontaista energiaa, rasvan poltto lähtee liikenteeseen, eli rasvavarastot lähtee palaa heti nauttimisen jälkeen, myös se viskeraalirasva, sisäelinrasva, josta lääkärit on kovinkin huolissaan. Ja joka ikisessä tuotteessa on noin kourallinen marjaa. Eli tuolla on puolukka, tyrni ja mustikka. Mustikalla on vielä mustaherukka kaverina. Eli me saadaan niitä marjoja. Tämä on myös ihan upea ravintolisä sen energian lisäksi, koska me saadaan sieltä niiden marjojen valtavan hyvät vaikutukset. Jokainen löytää varmasti lempimaun täältä, mutta sen voi sanoa, että tämä on ollut monelle semmoinen alkusysäys siihen terveellisempään elämäntapaan, koska se vaikuttaa niin äkkiä. Se on nyt tutkittu. Meillä on tieteelliset tutkimukset, ne niin lyhytaikaiset kuin pitkäaikaiset siitä, että flow oikeasti toimii sen mukaan. Ja niistä voit sitten myös kysellä siltä henkilöltä, joka on kutsunut mukaan. Pari sanaa siitä viskeraalirasvasta. Kaikki rasva tietysti on huono, mutta erityisesti lääkärit on huolissaan viskeraalirasvasta, koska se on vatsaontelon sisäelinten ympärillä kertynyttä rasvamassaa, joka näkyy vyötärölihavuutena. Ja tätä voi olla ihan laihallakin ihmisellä. Se ei vaan näy ulospäin. Mutta liiallinen viskeraalirasvan määrä johtaa usein tulehdustiloihin ja aiheuttaa vakavia terveysongelmia. Diabetes, sydänverisuonisairaudet, suolisto-ongelmat ja muun muassa se rasvamaksa. Eli tämä on nyt sitä haitallista ja tähän usein puututaan sitten niissä terveystarkastuksissakin. Me ei paranneta sairauksia, mutta tuotteista on ollut tässä vuosien aikana aivan valtavasti apua erilaisiin terveyshaasteisiin. Ja mä oon kerännyt tähän tämmöisen 6 tavallaan semmoista pääryhmää. Tänä päivänä on paljon suolistosairauksia ihmisillä, eikä välttämättä sairauksia, mutta suolistohankaluuksia, turvotuksia, vatsakipuja. Sinne on saatu huomattavan paljon apua. Vastustuskyky, nyt on se aika, kun ne flunssat ja influenssa kiertää. Meidän tuotteella tiedetään, että me pystytään vahvistamaan sitä luontaista vastustuskykyä. Ihoon me saadaan apua noista meidän upeista tuotteista sisäisesti, mutta nyt kun tämä Nova ihonhoitosarja tuli, niin nyt me saadaan vielä siihen niin kuin lisää tehoa sieltä ulkokautta. Ihan niin kuin näette tuon Susijengin videon, niin meillä on paljon ihmisiä, jotka treenaa, kuntoilee ehkä ammattilaisina, mutta tykkää liikkuu. He on saanut siihen varsinaiseen liikuntatilanteeseen apua, suoritukseen, ja se palautuminen nopeutuu. Nämä on palautteita, mitä nämä kuntoilijat sanoo. No, painonhallinta, kevennys, vähän tämmöinen alkuvuoden juttu, jos mietitään vuoden kiertoa. Siihen flow on ollut kyllä ihan mieletön sysäys, eli tuutte kohta kuulemaan vähän näitä kertomuksiakin. Ja aivosumu on tämmöinen uusi termi, joka on tänä päivänä se on muotisana. Ja se johtuu siitä, että me ollaan hirveästi päätteellä, katsotaan puhelimia ja se väsyttää niitä meidän silmiä ja päätä. Ja monella on iltaisin sitten töiden jälkeen tosi vaikea keskittyä oikein niin kuin mihinkään juttuun. Eli se on selkeästi yksi tällainen mihin on saatu paljon. Et kun mä lueskelen noita meidän käyttäjäkokemuksia, mitä löytyy tuolta meidän Solunin hyvinvointiryhmästä, asiakkaiden ja edustajien tämmöinen oma Facebook-ryhmä, niin todella monessa on mainittu tämä niin sanottu aivosumu. Ei ole hirveän kauan vielä ollut termi, mutta kaikki tietää, mitä se tarkoittaa. Mutta nyt mennään kuuntelemaan niitä käyttäjäkokemuksia ennen kuin lähdetään tuohon ihonhoidon maailmaan. Eli mulla on ilo pyytää tuolta ensimmäiseksi Harri Ampuja. Sulla onkin jo auki toi mikrofoni. Kerro ihan lyhyesti ensin, kuka sä oot ja mistä oot? Mä oon ampuja Harri Espoosta ja syntynyt Sippolassa eli nykyisessä Kouvolassa ja eläkkeellä ollut niin 4 vuotta. Ja kokemuksia näistä tuotteista
niin täytyy sanoa, että mä olen vuoden verran käyttänyt ja 12 kiloa on lähtenyt painoon. Vyötäröltä on farkut vaihtunut 38 tuumasta 34 tuumaa. Ja en ole oikeastaan elämäntapaa muuttanut mitenkään tämän vuoden aikana. Eli mä olen, niin kauan kuin mä olen ollut eläkkeellä, niin mä olen käynyt säännöllisesti vähintään 5-7 tuntia viikossa liikkumassa. Aikaisemmin se oli pääsääntöisesti kävelyä, mutta nyt minä viime syksynä löysin tämmöisen uuden harrastuksen, oikein miellyttävän, eli sähköavusteisen polkupyörän. Ja silloin pääsee pikkusen kauemmas tästä kotiympyröistä sellaisella tunnin puolentoista lenkillä. Ja sitten aina ennen kuin mä lähden sinne lenkille, niin mä otan tätä flowta. Ja mulla on oikeastaan sellainen 3 tapaa, miten mä nautin. Et silloin kun mä lähden lenkille tai lähden sienimetsään tai muualle, niin mä teen tästä mustikasta kautta viinimarjasta, niin teen sen juoman, mitä mä otan sinne mukaan. Sitten jos mulla on semmoinen, sanotaan niin vähän janon tunne ja muuta, niin sitten on puolukka. Ja sitten kun mä haluan herkutella, niin sitten mä otan tyrniä. Ja se, että mä olen nyt vuoden käyttänyt ja 12 kiloa on lähtenyt, seuraavan vuoden tavoite on, että 8 kiloa, että kaiken kaikkiaan lähtöpainosta pitäisi pois sit saada se 20 kiloa, niin sitten mä olen itse oikein tyytyväinen. Nämä on ollut ihan mahtava kuunnella, koska sulla on todella vasta vain vuosia. Se, mistä mä olin yllättynyt, että sä oot kuitenkin käyttänyt yhtä pussia, mutta se kun tuli ilmi, että sä otat sen ennen liikuntasuoritusta, niin se on varmasti just se, koska meillä Jussi Halleen tutkija on sanonut, että ota flow ja lähde liikkeelle, niin kaikkein eniten vaikuttaa siihen rasvan palamiseen ja nimenomaan myös se viskeraalirasvan, että sulla on niin semmoinen hyvä merkki, vaatteet on hyvä ja sentti tai toi mittanauha kertomaan myös sen, että sitä viskeraalirasvaa palaa, että vaikka siitä ei ole sitä varsinaista mittausta, mutta tosi upeita kokemuksia ja kiitos paljon kun jaoit meidän kanssa nämä. Mulla on sitten vielä toinen, mulla olikin tänään tämmöinen ilo näitä miehiä haastata, onko Ilkka jossakin siellä linjoilla, ei näy mun ruudulla, mutta varmaan pitäisi olla. Lautiaisen Ilkka, avaa mikrofoni, niin saat. Joo, Lautias Ilkka täällä Lappeenrannasta. Nyt löytyi, terve. Revontulien alla siellä, tervetuloa. Kerro sä vähän samalla tavalla, millaisia kokemuksia. Sulla taisi olla viskeraalirasva-asiaa ihan tutkitusti. Kyllä, juurikin näin. Eli tuotteita on käyttänyt jo 2015 lähtien ja 8 vuotta, niin voi sanoa, että sairauspoissaolot on 0, mitä meidän yrittäjänä arvostaa erittäin korkealle. No toi Flow, kun tuli silloin 2021, niin siitä ennakkoon kerrottiin, että silloin tämmöistä viskeraalirasvanpoltto-ominaisuutta ja paikallisella kuntosalilla on kehokoostumusmittauslaite, InBody, ja päätin tehdä itsestäni koekaniinin ja silloin tammikuun alussa, kun Flowta oli sitten saatavilla, niin menin tänne testaamaan sinne kuntosalille ja siellä todettiinkin, että meikäläisen viskeraalirasvatasot oli epäterveen puolella, mitä en itse tiedostanut millään tavalla. No, sitten rupesin käyttää puolukka Flowta 2 pussia päivässä ja mitään muuta en muuttanut niin omassa elämässä. Se oli vielä korona-aikaa, en käyttänyt tämän kuntosalin palveluita, vaan kortti oli kuivumassa niin sanotusti. Ja 1,5 kuukautta menin sitten kontrollitestiin, niin nämä viskeraalirasvatasot oli pudonnut 11 yksikköä. Ja tämä personal trainer, joka sen mittauksen teki, niin sanoi, että jaha, että pappahan on ruvennutkin reenaamaan oikein kunnolla, että on rasva lähtenyt palaamaan. Niin sanon, että no voit katsoa siitä teidän ovi-ohjelmasta, että en ole kertaakaan käynyt esimerkiksi salilla. Ja en todellakaan muuttanut elämässä mitään muuta kuin rupesin käyttää 2 pussia puolukka Flowta per päivä. Ja ei voinut uskoa muuta kuin mitä ne lukemat siellä näytti. Toi on kova. Oletko jatkanut käyttöä edelleen? Joo, kyllä se 1-3 pussia per päivä menee näiden muiden tuotteiden ohessa. Ja ei nämä tuotteet ei kyllä lähde enää pois meikäläisen käytöstä. Että.
Joo, sulla on vähän sama pitkäaikainen käyttö. Mulla on ihan sama, että mä tämän ikäisenä saan tehtyä kaikkia asioita ja mä oon terveenä ja ei ole mitään sairauksia, niin kuin meidän suvussa on aika paljon, niin en uskalla jättää mitään pois. Mutta hei, kiitos valtavasti Harri ja Ilkka teidän kokemuksista ja mä siirränkin nyt puheenvuoron tonne Juhalle Virolahdesta Kotkaan. Ole hyvä. Kiitoksia Niina. Ja olipas mahtava kuulla noita käyttökokemuksia äsken ja moikka vaan, tervetuloa linjoille kaikki vieraat tänne. Mun nimi tosiaan Juha Mandelin, ikää 44 mittarissa ja olen lähtenyt siitä asemasta liikenteeseen, että mulla ei ollut mitään terveydellistä remppaa. Ja aika monta kertaa kuulen, että no kun mulla ei ole mitään remppaa tai en mä tiedä tarviks mä tämmöisiä asioita ja muuta, niin mä olin aikoinaan 22-vuotias, kun mä tähän juttuun törmäsin. Ja mä ajattelin silloin, että no onkohan tässä nyt mulle yhtään mitään, oli vielä opiskelijana silloin ja ajattelin, että kun ei mulla ole mitään syytä niin sanotusti käyttää, mutta vein sitten muutaman tuotteen meidän äiskälle ja sanoin, että älä kysy mitä nämä on. Et jos vaan käyttelet, niin se riittää mulle. Ja 2-3 viikkoa, kun mä äsken alkoin käyttämään niitä, niin hän alkoi kyselemään, että mitäs nämä sun mömmöt oikein on. Että hän nukkuu paremmin, on enemmän virtaa, vatsa toimii ja tarvii vähemmän särkylääkkeitä ja muuta. Ja se oli ensimmäinen semmoinen aha-elämys silleen, että oho, että miksi tälleen niin kuin tapahtui. Ja loppu on sitten niin kuin historiaa. Että tässä ollaan 22 vuotta, kun tätä asiaa viety eteenpäin ja ollut ilo ja kunnia niin kuin nähdä tuhansia ja tuhansia niin kuin tämmöisiä upeita tarinoita, millä tavalla ihmisten elämänlaatu, se energia, vireystila ja yleinen hyvinvointi on näiden tuotteiden ja meidän toiminnan kautta sitten niin kuin kohentunut. Ja se jos joku niin kuin innostaa sitten kertomaan näistä aina vaan lisää niin kuin ihmisille. Mutta tosiaan niin kuin tässä äsken kuultiin, niin ajattelen enemmän niin kuin sitä asiaa silleen, että investoit siihen omaa parempaa tulevaisuuteen. Et me ollaan nähty tässä vuosien aikana, että siihen omaan hyvinvointiin voi tosiaan vaikuttaa ja se mitä suusta niin kuin alas laittaa, niin sillä on iso merkitys siihen omaa parempaa huomiseen ja omaa parempaa niin kuin tulevaisuuteen. Mä tulen kertomaan tänään teille vähän hieman tästä meidän upeasta uudesta ihonhoitosarjasta. Ja niin kuin kuvasta näkyy, tai en tiedä näkyykö, mutta en ole mikään ihonhoidon ammattilainen tässä, vaan mun tausta on ihan maalaispoika, mutta olen saanut nähdä niin näitä asioita tässä niin kuin jo tuhansia erilaisia käyttökokemuksia tämän uuden tuoteperheen kanssa. Ja tuutte ihan kohta niin kuulemaan myöskin meidän superammattilaista, joka on kosmetologina toiminut jo niin kuin, olisiko ollut 16 vuotta ihonhoidon parissa, niin mitä mieltä hän on tästä uudesta niin kuin Nova-ihonhoitosarjasta. Eli ihan hetken päästä siitä kuulemaan lisää. Mutta tosiaan niin meillä on käsissä niin jotain täysin uniikkiä ja poikkeuksellista. Ja mikä on hienoa, niin tämä on Suomessa tutkittu, kehitetty, valmistettu ja tässä on suomalaista yliopiston niin kuin huippuinnovaatioa meidän kantasolujen elinvoiman lisäämiseen. Ja mikä se kantasolu sitten niin kuin on? Niin kantasolu on tämä niin sanotusti ihon tämä alinkerros, mikä on vähän niin kuin niitä ihon kuningattaria. Et me ollaan puhuttu soluista vuosia, että jos solut voi hyvin, me voidaan hyvin. Jos solut voi huonosti, me voidaan huonosti. Jos nämä kantasolut voi huonosti, niin meidän syntyvä iho alkaa voimaan niin kuin huonosti. Tai jos kantasolut voi hyvin, niin iho voi hyvin. Eikö se ole hyvin niin kuin loogista? Ja tämä on jotain niin kuin poikkeuksellista, mitä on tullut markkinoille, mistä meidän tutkija, meidän tieteellisen neuvontaryhmän jäsen Tiina Kähkönen, niin hän on niin kuin vuosikymmeniä toiminut tutkimustyön, lääketieteen niin kuin ammattilaisena. Ja hän on ollut mukana niin kuin tässä tutkimusryhmissä niiden niin kuin vetämisessä, organisoinnissa ja vastannut myöskin niin kuin siitä tutkimuksen niin kuin viimeisen päälle olevasta tieteellisestä puolesta. Mutta hän on niin kuin ollut mukana myöskin kehittämästä tuoteperhettä.
Ja hän on sanonut monta kertaa, niin kuin, että mitä ihmettä, kun hän on käyttänyt yli vuoden verran jo niin kuin tätä Nova-tuoteperhettä, ja tämä on mun oma näkemys, joku muu voi sanoa, ketkä on Tiinaa nähnyt, niin musta tuntuu, että hän on viimeisen niin kuin vuoden aikana, niin hän on nuortunut 10 vuotta. Tämä on mun oma näkemys asiasta. Eli hän on myöskin itse todella niin kuin ihmeissään ja vakuuttunut siitä, että minkälainen tuoteperhe on pystytty nyt niin kuin kehittämään ja mikä upeinta, niin jotain tämmöistä niin kuin Suomesta. Ja tässä on niin kuin tämän Tiinan tutkimusten ja sieltä niin kuin tämmöinen yksinkertaistettu yhteenveto, että mitä niissä tutkimuksissa on havaittu. Ihon kunto paranee tutkimus 50%, ihon kosteus, tasapaino paranee tutkimus 20%, ihon elastisuus kasvaa tutkimus 50%, ja kohta voi vaikka tuossa meidän kosmetologi kommentoida näitä kokemuksia ammattilaisten näkökulmasta, mutta nämä on niin kuin todella huikeita tutkimustuloksia, mitä on ihan mittaamalla todettu niin kuin iholta. Ja mikä on ollut hieno niin kuin nähdä tässä näin, niin se nopea vaikutus, että kun ihmiset lähtee kokeilemaan ja käyttämään tätä Novaa, niin jo niin kuin alle viikon käytöllä erittäin monet niin kuin ihastuu siihen tuotteeseen, miltä se niin kuin tuntuu, ja plus alkaa huomaamaan jo niin kuin merkittäviä vaikutuksia siellä iholla. Katsotaan muutamia käyttökokemuksia tässä, mitä ollaan huomattu. Eli tämmöinen testiryhmä, mikä on tosiaan tuossa Tiinan myötä myöskin niin kuin organisoitu, ja mitä käyttökokemuksia on muutenkin sitten ollut, niin esimerkiksi 3 viikon käytön jälkeen 5-vuotiaalla tytöllä tämmöisessä atooppisessa ihottumassa lähdetty käyttämään Novaa, niin katsokaa minkälainen muutos on tapahtunut niin kuin iholla. Ja jokainen voi miettiä, onko teillä ketään vaikka lapsia tai lasten lapsia siellä, kellä on vähän kuivaa ihoa tai tälleen talvella, onko kellään kuivaa ihoa, niin miten se kuiva iho tai se iho-ongelma, niin miten se voi oikeasti niin kuin vaikeuttaa sen perheen elämää. Miten ikävä juttu se niin kuin on, jos ei pysty yöllä kunnolla nukkumaan tai ei pysty kunnolla olemaan, nauttimaan niin kuin elämästä ja arjesta ja muusta, niin se, että ihossa on hyvä olla, niin se on aika tärkeä juttu niin kuin kaiken ikäisille ihmisille. Vai mitä olette mieltä? Sitten voi olla, myöskin niin kuin semmoista normaalia, niin sanotusti nuoren iän tämmöistä hormonitoimintaan liittyvää niin akne-ihoa tai sitten vähän niin kuin korkeammalla iällä voi olla tämmöistä akne-ihoa, niin mitä hyötyä Novasta on sinne tullut, niin yleensä aina liittyy tämmöinen puhdistumisoire, että se vähäksi aikaa niin kuin se iho lähtee puhdistumaan ja se iho voi vähän aikaa niin kuin oirehtia sitten enemmän, kunnes sitten poikkeuksetta niin on lähtenyt rauhoittumaan. Ihan kaiken ikäisillä on tullut mahtavia tuloksia niin kuin tässä näin. Ja varmasti jokainen meistä tuntee ihmisiä, kellä on sitten tämän tyyppistä haastetta niin kuin iholla. Sitten vähän sen iäkkäämpää ihoa lähdetty tuohon maksaläiskään katsomaan, että onko siihen mitään niin kuin jeesiä Novassa. Niin katsokaa, mitä on tapahtunut 2 viikon käytön jälkeen, miten lähtenyt vaalentumaan ja myöskin niin toi iän tuomat ihon poimut ja muut, niin miten on tapahtunut muutenkin sitten muutosta siihen suuntaan, että iho on niin kuin kimmosampaa ja selkeästi niin kuin paremmassa kunnossa. No tämmöisiä ihonhoitotuotteitahan on markkinoilla niin kuin markkinat pullollaan. Ja ei liikaa voi ehkä verrata mihinkään, koska semmoista verrattavaa tuotetta, mikä vaikuttaa niin kuin sinne kantasolun elinvoimaa ja on tämmöisiä niin kuin tuloksia, mitä tuossa äsken näitte, mitä Tiina on tehnyt tutkimusryhmän kanssa, niin tämmöisiä ei oikein niin kuin ole. Mutta jos johonkin verrataan, niin verrataan vaikka sitten tämmöiseen niin kuin Sensai-tuotesarjaa, mikä on aika monen tuntema ja hyvin niin kuin laadukas. Ja siinä on vähän niin kuin toi hoitoneste, niin Sensailla on niin kuin halvin ja kallein, missä haarukassa niin kuin mennään. Mikä meillä on Nova, niin hyvin järkevää hinta, 45 €. Tai sitten seerumi,
niin siellä on myös niin halvinta ja kalleinta. Ja mikä meillä on, niin erittäin järkevän hintainen serumi myöskin. Ja voiteesta halvinta, kalleinta, mikä on meidän hinta, ja sitten kokonaishinta 239. Ja kohta tuutte kuulemaan siitä, miten voitte saada paljon edullisempaa hintaa näitä tuotteita asiakkaan. Nyt mä haluan heittää puheenvuoroa tonne Joensuun suuntaan, eli meillä on ihonhoidon ammattilainen Armi Kettunen linjoilla. Kuuleeko Armi? Saatko mikrofonia auki sieltä? Hyvää iltaa Joensuusta. Hyvin kuuluu. Loistavaa. Kerro vähän kuka sä oot ja mikä on sun kokemus niin ihonhoidon saralla? No niin, hei vaan kaikille. Elikkä minä olen ollut nyt Solunin matkassa reilu 7 vuotta ja työkseni mulla on oma hoitola täällä Joensuussa ja olen kosmetologi. Ja Nova kun tuli markkinoille, niin sitähän oltiin ihan ihmeissään, että wow, mikäs kumma tämä on nyt oikein. Ja vähän tietenkin oli epäluuloinen ensin, että voiko todellakin toimia noin. Mutta käyttökokemukset puhuu puolestaan ja samoin oma kokemukseni, että on kyllä huippusarja. Mahtavaa, mahtavaa. No ammattilaisena, miten sä kuvailisit Nova-tuotesarjaa niin kuin oman työn näkökulmasta, että mikä tekee siitä erilaisen? Joo, eli mullakin on hoitolasarja siellä myynnissä ja paljon tuotteita eri ikäisille ihoille, eri ihotyypeille, miehille omat sarjat, nuorille epäpuhtaalle iholle omat sarjat, ikääntyvälle iholle anti-AIDS-tuotteet. Ja nyt kun Nova tuli 3 tuotetta, jotka sopii kaikille ihoille, kaiken ikäisille ihoille, lapsille myös. Lasten atopiat on saanut apua, niin ei tässä voi kuin ihmetellä. Eli tämä on ammattilaisen näkökulmasta, niin tämä on todella loistava. Tähän on niin kuin, käyttäjien helppo lähteä kokeilemaan, kun ei tarvitse miettiä, että no mikähän se nyt näistä olisi mun iholle ja sanon nyt sinä. Ja sitten kun meidän iho, tavallaan sen ihon tarve, niin se muuttuu meidän vuodeaikojen mukaan. Eli talvella on pakkasta ja kylmää ja kesällä on kuumaa ja hikistä ja tuulee ja tuiskua, niin aina täytyy vähän valita sen mukaan sitten ne suojatuotteet. Ja Novassa kun on 3 tuotetta, niin ne kun laitat kasvoille, niin homma toimii. Eli saa tosi hyvän hoidon ja tosi hyvän suojan iholle. Aivan loistava setti. Mahtavaa. No, minkälaisia kokemuksia niin sä oot saanut itsellesi tai sun asiakkaille? Ja onko sun mielestä niin Novan tarjoamat hyödyt niin sen hintansa arvoisia? Joo, minä olen semmoinen henkilö, että mun täytyy ensin itse saada testata tuotteet ennen kuin voin sydämestäni suositella niitä asiakkaille ja muillekin kuluttajille. Eli testasin Novaa ensin itselläni ja talviaikaan justiinsa niin se iho on semmoinen pintakuiva ja hoitonestettä vähän uppos enempi, että saadaan niin kuin kosteutettua se pohja hyvin, mutta nopeasti niin kuin se iho niin kuin tasottu, se kosteustasapaino tasottu ja samoin huomasin ihon värissä, että ihon väri tasottu. Se oli mun mielestä semmoinen wow-efekti, että välillä tuntui, että ei tarvitse laittaa meikkiä edes kun lähtee töihin, että voisi mennä ihan puhtaalla iholla, mutta se toisaalta työnkuvaan kuuluu, että täytyy pikkusen ehostaa aina itteensä. Ja asiakkaat on sitten, mulla oli alussa, kun silloin marraskuussa saatiin Novat käyttöön, niin mulla lähti muutamia testiasiakkaita. Ja testiasiakkailta sitten sain kuulla, eli oli just siihen kosteustasapainoon vaikuttanut, oli ihon punoitus, oli hävinnyt monelta, eli suomalaisten ihotyyppi on hyvin monella kuperossa iho, just johtuu näistä meidän säävaihteluista ja ollaan saunakansaa ja näin, niin ne kaikki on niin kuin, ne tuo sitä kuperosaa enempi esille. että Nova rakentaa sitä uutta, terveempää, hyvinvoivempaa ihoa sieltä kantasoluilta asti, niin
kaikki ihot hyötyy siitä ja sen käytöstä, että se on kyllä ollut hieno huomata. Mahtavaa. Kiitos Armi, että pääsit linjoille kommentoimaan ja kertomaan omia näkemyksiä. Kiitos. Sitten meillä olisi vielä yksi käyttökokemus tuolta, niin taitaa olla jossain etelän lämmössä kaukana. Kuuleeko Sari Kuusto meitä? Moi, kyllä kuulen. Kuulette mua? Hyvin kuuluu, hyvin kuuluu. Kerrotko ihan lyhyesti, Joo. niin, kuka oot ja mikä on sun kokemus Novasta? Joo, mä olen Sari Kuusto Turusta, Paimiosta lähtöisin. Vuoden verran ollut Solonimatkassa ja nyt ollut pari viikkoa lomalla Egyptissä. Täällä on aurinko hellii ja nytkin vielä illan pimeydessä, niin täällä on 23 astetta lämmintä. Ihan mukava. Novan käyttökokemusta sillasta. Oltiin vuosi aikaa myös Egyptissä ja mun naama paloi. Ihan vaikka laitoin aurinkorasvaa ja kaikki. Naama paloi heti melkein. Ihan niin kuin suomalaisen ihotalvella. Muutenkin kun tullaan kesän lämpöön. Mutta nyt mä oon vuoden marraskuussa käyttänyt Novaa. Ja Novat otin tietenkin mukaan tänne ja säännöllisesti laittanut. Niin nyt mun iho, ja tietty aurinkorasvaa laittanut päälle. Nyt mun iho on kauniimpi kuin ikinä. Mulla ei ikinä ollut näin kaunis iho. Näin kaunis rusketus ei ole palannut. Ja jopa se, että kun iho on palannut olkapäältä ja täältä, niin mä oon laittanut Novaa siihen. Niin se on toiminut niin kuin aftersunina. Ja se uudistumisprosessi siinä niin auttaa siihen pienen auringon palamiseenkin. Ihan täydellinen. Eli suosittelen tässä, kun lomakausi alkaa ja kesä tulee, niin Nova on mitä paras myös kesälämmössä. Mahtavaa. Kiitos Sari ja mukavaa lomanjatkoa sinne etelään. Kiitos. Heippa. Eli me odotellaan täällä kesää ja auringonottoa, eikö näin, että täällä on 20 astetta pakkasta jossain päin Suomea varmaan, niin vähän eri meni kuin tuolla etelässä. Mutta hei, tosiaan niin jos haluat hyötyä niin näistä tuotteista, niin tässä on muutama hyvä vaihtoehto, että sä voit olla totta kai asiakkaana ja edustajana. Eli tänään ei puhuta niinkään edustajuudesta, siitä kuulette vaikka torstaina lisää, mennään siihen tuossa lopussa niin kuin siitä pari sanaa. Mutta mitä asiakasvaihtoehtoja sulla on? Niin sä voit ostaa tuotteita OVH-asiakkaana, vaikka tämmöisen sun edustajan linkin kautta pääset sitten niin kuin verkkokaupasta ostamaan niitä tai suoraan tältä edustajalta. Tai sitten mikä on ehdottomasti paras ja suosituin vaihtoehto on liittyä premium-asiakkaaksi. Eli sieltä saa tuntuvat alennukset ja myöskin erilaisia etuohjelmia, millä saa sitten jopa ilmaiseksi omat tuotteet. Ja premium-asiakkuus itsessään, niin jos liittyy vaikka Gold-jäseneksi, niin se ei sido mihinkään. Eli sä voit vapaasti muuttaa sen tilauksen sisältöä, sä voit valita toimitusväliä 1-3 kuukautta, ja se on niin kuin jatkuva tilaus ennen kuin sä niin kuin peruutat sen. Premium Platinum mahdollistaa vielä edullisemmat hinnat ja sitoo niin kuin tämmöiseen 4 tilaukseen, minkä jälkeen sä voit sen sitten lopettaa, jos sä haluat. Mutta idea on se, että miksi me halutaan tähän Premium Platinumiin niin kannustaa, niin on vähän niin kuin kaikessa on se, että testaa ne asiat kunnolla. Koska silloin jos lähdet testaamaan, jos puhutaan vaikka meidän ravintolisistä, flowsta tai muusta, kun ne solut uudistuu siellä, niin se vaan vaatii vähän enemmän kuin muutaman viikon. Niin tämä Platinumi tähtää halvimpiin hintoihin, mutta myöskin sitten niin kuin parhaimpaa tulokseen, että sä annat niin kuin siihen elimistölle sen parhaimman niin kuin avun ja annat sen ajan, että ne asiat voi niin kuin tapahtua parempaa suuntaan. Ja nyt sitten meillä on tämmöinen Nova Trio-tarjous, ketkä liittyy Premium Platinumiksi, tai päivittää itsensä Platinumiksi tämän helmikuun aikana. Että jos tilaa niin kuin Nova Trion, niin saa yhden tämmöisen hoitonesteen kaupan päälle. Jos tilaa vielä vaikka useamman Nova Trion, niin jos tilaat 2 Nova Trioa, niin saat sen voiteen siihen kaupan päälle. Jos tilaat 3 Nova Trioa, niin saat koko setin ilmaiseksi. Eli löytyykö sinulla vaikka perheestä, niin vaikka lapsia tai vaikka puoliso, niin tilaatte niin kuin idealla vähän isomman satsin ja voitte hyödyntää tämän upean tarjouksen tässä helmikuussa niin kuin ihan sitten niin kuin täysillä. Mutta tästä lisää
niin kuin tietoa siltä henkilöltä, kun tänne linjoille on pyytänyt, niin hän mielellään niin kuin opastaa neuvoo sitten eri vaihtoehdoissa, eri variaatioissa, mikä on sun tarpeesi just niin kuin se paras sitten niin kuin ratkaisu. Eli tosiaan 2 vaihtoehtoa ja näistä niin kuin se premium-asiakkuus on ehdottomasti paras ja Platinumissa parhaat edut ja myöskin toi kampanja. Jos sua vähän sen aloitaisi kiinnostamaan, että mikä tämä porukka niin kuin tässä on, mitä me oikein tehdään ja onpas hyvän tuntuiset tuotteet ja toi kyllä kiinnostaa, niin suosittelen lämpöisesti tulla niin kuin katsomaan myöskin tämä meidän toimintapuoli. Eli mitä me tehdään niin kuin yhdessä upealla porukalla, niin tuu tsekkaamaan tämä meidän mahdollisuus Live Zoomi torstaina kello 19, niin siellä me autetaan sua vähän ymmärtämään ja oivaltamaan, että mitä tämä homma niin kuin on ja mitä tämä ei ole, että saat sitten niin kuin hyvän käsityksen siitä, jos sua yhtään edes ihan ohuesti kiinnostaa, niin voit sitten sen jälkeen sanoa, että no ainakin mä oon katsonut tämän homman läpi ja sitten sä voit sanoa, että kyllä tai ei tai mikä sua niin kuin kiinnostaa tässä hommassa. Kiitos oikein paljon meidän puolesta. Oli mahtavaa, että otit aikaa, tulit tänne linjoille ja oikein hyvää tiistai-illan jatkoa sinne kaikille. Moi moi!